12 kerran järjestettävä Rally Legend -tapahtuma San Marinossa on kerännyt jälleen legendaarisen kattauksen rallitähtiä ja kalustoa. 3 päivän ajan nämä klassikot kisaavat kelloa vastaan ja kiertävät San Marinon mutkikkaita, kapeita ja paikkapaikoin röykkyisiä asfalttiteitä. Viikonloppu kerää kisa-alueelle yli 60 000 katsojaa. Olen kerrankin siirtynyt koulutustani vastaaviin tehtäviin ja antanut tilaa Markku Alenin luottokartturille Ilkka Kivimäelle. Kaksikolla on tavoitteena oman luokkansa voitto jo 3. kerran peräkkäin. No ei Markku kyllä lähde minnekään niin kuin hopealle ajamaan. Kyllä se on aina podium ja mieluummin se korkein paikka. Ja hän on hirveän pettynyt, jolle voittoa tuu, sen mä tiedän. Suomalaiskuskeja on mukana 5. Toivosten ralliperinteiden jatkaja Harri ei osallistu kilpailusarjoihin, mutta esittelee yleisölle kisavauhtiaan hiukan tuoreemmalla menopelillä. Meillä on alla Porsche 997 RGT, joka on luokiteltu nytten niin VRC MM-ralleihin. Eli 28 vuotta on siitä mennyt, kun on saanut ajaa Porschella MM-ralleissa. Ja nyt tämä on luokiteltu ja tämä painaa 1200 kiloa. Aika lähes 3500 hevosvoimaa. Takavetonen, sekventtaali, 6-lovinen vaihteisto. Ei tarvitse kytkintää ylös eikä alas vaihtaessa. Aito rata-auto on tehty ralliautosta. Mä oon saanut nyt kunnian siinä ajaa tätä ja esittelee tätä autoa. Toivottavasti vielä kunnialla selvitäänkin. Toivosen Harrin italialainen kartanlukija Francesco Buffi keräsi sympatiat luovalla hulluudellaan. I changed my surname in my potential family Finnish name, that is this. Francesco Puffinen. Täysverinen suomalainen. Olen suomalainen. Suomalaisuus on tarttuvaa rallipiireissäkin. Ja voitte varmaan arvata, mitä ehdotin Harrille ennen kisatapahtumien käynnistymistä. Shakedown hetken kuluttua. Toimittaja Tervaaho pääsee kyytiin heti aamusta. Harjoitukset ovat ohi. Sainpa vähän esimakua siitä, millainen kolmipäiväinen rupeama kuljettajilla on edessä. Rally Legend käynnistyköön. Kisa avattiin 4 erikoiskokeilla ja vieläpä vanhoja aikoja kunnioittaen yön pikataipaleella. Nykyoikein nopea yli, pitkä alas, 150. Oikein eri minus soppu, puu sisällä, varo, 3G, heti vasen eri pitkä. Yleisö nautti näkemästä ja ennen kaikkea tunnelmasta. Sisältä 50. Heti vasen eri nopea, heti oikein nopea, merkki, varo. Päivän viimeinen erikoiskoe käynnistyi vasta 12:30. Juha Kankkunen johti omaa luokkaansa, mutta Markku Alenilla oli vaikeuksia. Maestro Alen, tehdäpä haastattelu 80-luvun tyyliin. Miten ne pikataipaleet meni? Meillä on heti ekasta pätkästä lähtien kytkimen kanssa ongelmia. Aha. Me yritetään nyt, katsotaan missä me vaihdetaan kytkin. No ei sitten kyllä päässyt nauttimaan oikein. Ei oikein, no. Suti vaan. Näkikö mitä eteen? Joo, ei siinä pölyä, mutta ei pääse sillä lailla kun pitäisi. Me lähdetään menemään, meillä on vähän kiire, jos me vaihdetaan kytkin. Jees, kiitos. Eipä ole Markku kommentit paljoa vuosikymmenien saatossa muuttuneet. No, Markku oli avauspäivän jälkeen B-ryhmässä 4., mutta vain 26 sekuntia kärkeen. Toivottavasti nyt ongelmat loppuvat tähän. Kisa oli vasta alussa.